Nonni, mä haluan aloittaa tämän silleen dramaattisesti, että mä en oikeastaan haluaisi tehdä tätä videoa, mutta mä teen sen kuitenkin, koska asioista herää kysymyksiä kuitenkin. Siis mä en haluaisi tehdä tätä videoa sen takia, että koska tässä on tosi paljon sellaista henkilökohtaista juttua, ja sit vaikka mä oonkin tämmönen, en mä tiedä, onko mä julkisuuden henkilö, mutta semmonen puolijulkinen henkilö, jollain tavalla mä ite teen materiaalia tonne internettiin ja ihmiset voi katsoa ja ihmiset ihmettelee, niin mun osa mun elämästä on julkista. Ja sit ihmisiä kiinnostaa jonkun verran mun tekemiset ja mä oon puhunut mun jutuista, mä oon puhunut sit Lappiin muuttamisesta, mä oon puhunut mielenterveysongelmista ja mistä muusta mä oon vielä puhunut. Musta tuntuu, että mä oon puhunut aika paljon kaikesta. Mut joo, se mistä nyt varmaan silleen herää noita kysymyksiä on se, että kun jos mä nyt jatkan näitä videoiden tekemistä, mitä mä aion tehdä, niin sit tullaan varmaan huomaa, että ne tulee olemaan Helsingistä pääasiassa nykyään. Tai ainakin silleen, että ne ei ole tuolta mistään Lapista pääasiassa. Ja mä oon muuttanut nyt Helsinkiin. Tää on nyt just se juttu, kun tässä on tosi paljon sellaista henkilökohtaista asiaa, mihin liittyy muitakin ihmisiä, niin mä en kerro hirveän yksityiskohtaisesti asioita. Mä muutin yksin Helsinkiin. Ja pitkään ollut parisuhde ei jatku nytte. Mä en tiedä, mitä mä siitäkään voin sanoa. Jotenkin yleisesti haluan aina ajatella silleen, että ihmisten tulisi kunnioittaa toisiaan ja mä haluan aina kaikkea hyvää kaikille. Ja mä koen, että mun läheiset ihmiset yleisesti ottaen on aina halunnutkin. Niin ei sit nyt oikeastaan varmaan hirveästi sen enempää. Sitä vaan huomaa paljon tällaisissa asioissa, että miten itsekin ehkä tollaiset asiat on sellaisia, mitkä kasvattaa tosi paljon. Ja sit välillä toivoo, että olisi vaikka 8 vuotta sitten tajunnut asioita ja osannut puhua niistä ja osaisi puhua omista heikkouksista ja toiveista ja ei olisi aina sellainen ihminen, jonka pitää pärjää vaan, mikä sitten tuossa mun työhommassakin, että toi loppuun palaminen ja toi on ollut vähän sellainen, että itse ei ole osannut pyytää apua tai tehdä itselle niitä rajoja asioissa, että kokenut silleen, että mitä itse jaksaa ja mitä itse tarvii tehdä, niin ja tavallaan se, että mitkä on omat toiveet ja mitä niin kuin haluaa ja vaatii. Tai en tiedä, vaatiminen on. Mutta semmoinen, että se olisi itselleen sellaista niin kuin kelvollista hyvää elämää. Ja sitten pitää joku tasapaino löytää siitä. Kun välillä tuntuu, että itse on semmoista tiettyä semmoista niin kuin äärilaitojen juttua. Että meidän joitain juttuja kohti silleen, että mä en välitä mistään. Että just vaikka nämä videojutut joskus ja pyöräilyyn liittyviä asioita on silleen, että mä vaan teen ja en välitä mistään, ja sitten taas jotkut asiat on sellaisia. Esimerkiksi mulla on töissä ollut paljon sitä, että mä en sitten taas niinku arvosta sitä omaa jaksamista ja omaa hyvinvointia yhtään. Tai jotenkin, että tuntee sen, että kärsimyksen kautta, siis tää on tää mun tosi terve asenne, mikä työhön on jotenkin muodostunut tossa, että kärsimyksen kautta on oikeutettu elinkeinoa tai siis niin kuin rahaa tai tuloihin. Se ei ole kovin terve ajatus, mutta mä en ole oikein osannut prosessoida sitä silleen hyvin aikaisemmin ja ymmärtänyt. Ja itse asiassa mun niin kuin vaikea, että jos mä nyt jatkaisin yrittäjänä hommia tuollaista asiakaspalveluhommaa, missä mä pistäisin itteni täysin niin kuin alttiiksi tai likoo tolleen, niin en mä tiedä miten hyvin mä nyt osaisi olla silleen terveen itsekäs noissa asioissa. Mut kuitenkin, mä haluun kaikille kaikkea hyvää ja rakkautta vaan maailmalle ja
Mulle myös vähän. Tai sopivasti. Tai ihan tarpeeksi. Enkö minäkin ole se ansainnut? No mut kuitenkin, tossa nyt oli vähän kaikenlaista. Ja sit kun on ollut tota masennushommaa ja muuta. Ja mähän olin viime vuonna aika paljon Helsingissä. Ja mä mietin sitä, että kun mulla on mun mielenterveyttä tukevat asiat on aika paljon täällä. Et suku, ystävät, harrastuksia, tosi paljon sellaisia harrastuksia, mitä pystyy täällä tekemään paremmin. Mutta sitten taas se ympäristö siellä Äkäslompolossa tai Lapissa ylipäänsä, jotenkin se rauhallisuus, vuoden ajat omalla tavallaan, niissä vuoden ajoissa on hyvää ja huonoa. Tai siis sanotaan, että täällä on hyvää vuoden ajoissa ja siellä on hyvää vuoden ajoissa, mutta ne on vähän ehkä eri asioita ja eri vuoden aikoja, mitkä on niitä hyviä. Mutta kuitenkin sitä pähkäillyt tuossa pitkän aikaa kesällä ja sitten varsinkin kun mietti talven tulemista, että kun viime talvena ei oikein talvi maistunut, laskeminen ei maistunut, ei vaan jaksanut tehdä mitään talvijuttua. Sitten keväällä vasta tuntui, että taas heräs jollain tavalla henkiä, kun pääsi pyöräilemään. Se oli sellainen iso tärkeä juttu ja sitten pelkäsi just, että mitä tapahtuu sitten, että miten mä pärjään talven siellä. Mutta itse asiassa mä viihdyin talvella aika hyvin. Talvi on tosi siistiä aikaa siellä. Etelän talvet ei välttämättä kiinnosta niin paljon. Mutta sitten taas pyöräilykausi jatkuu etelässä pidempään ja se alkaa aiemmin ja kaikenlaista. Mutta sitten kun se eropäätös tuli, niin en ihan heti, mutta ei siinä nyt montaa päivää mennyt, kun sitten oli silleen, että kyllä mä muuta Helsinkiin. Ja sitten mä olin tosi innoissa aluksi siitä ajatuksesta, että mun tilannehan on nyt, mun tuli mun mielestä 9 kuukautta sairaslomaa tai töistä poissaoloa tuossa täyteen maaliskuun lopussa. Ja nyt se jatkuu. Kesäkuun loppuun on kirjoitettu sitä työkyvyttömyyttä, tai miten se nyt ilmaistaakaan, mutta sitten on laitettu samaan aikaan nyt tuonne Ilmariselle mun työeläkevakuutusyhtiölle, vai mikä se nyt on, sen minne mä oon maksanut yellit, niin sinne on laitettu jotain sellaista hakemusta tuosta työkokeiluhommasta, että mä en tiedä mitkä ne käsittelyajat ja muut on, mutta on jo tuntunut jonkun aikaa, että ehkä voisi olla silleen hyvä, että voisi vähän tehdä jotain, kokeilla, miten se vaikka 1-2 päivää viikossa, että miten jaksaa tehdä töitä, koska ajoittain on vähän jo turhauttanut tämä joutenolo. Mutta mä en ole ihan sitten kuitenkaan loppujen lopuksi ihan sitten täysin varma. No siis sen takia tuo varmaan onkin tuo työkokeiluhomma, koska mä en ole täysin varma siitä, että miten mä jaksan. Koska nyt kun oli tätä muuttohässäkkää ja muuta, niin kyllä se vaati veronsa ja sitten kun pitää purkaa kaikki kamat ja silleen, että saisi kodin laitettua, että kaikki on paikoillaan, niin sit varmaan tulisi sellainen jotenkin seesteisempi ja rauhallisempi olo. Mutta sit kun tässä on kuitenkin tehnyt kaikkea muutakin, harrastellut ja nähnyt kavereita ja mitä mä nyt oon tehnyt, niin sit kun mulla oli noin hyllyn tapit oli hukassa, niin se oli niin uskomaton homma, kun tonne hyllyyn menee paljon kamaa. Mut sit kun mä en saanut sitä hyllyä kasaa, niin sit niitä kamoja piti purkaa sinne tänne. Ja se tavallaan, sit kun sitä ronttaa, sitä, tai siis laittaa sitä kamaa aina jonnekin vaan, ja sit sitä on kaikkialla. Ja sit ei saa, niinku ei pysty alkaa laittaa niitä oikeille paikoilleen, niin se oli jotenkin kans tosi raskasta. Ja sit kun, onkohan mun luonteessa jotain sellaista pientä kärsimättömyyttä? Saattaa olla sitäkin. Mut jotenkin sitten kun mä olin tosi innoissaan tänne muuttamisesta, niin sitten kuitenkin se, että sitten kun on vähän asiat levällään, tämä muutto ja tavaroiden laittaminen ja ehkä tietyllä tavalla se, että kun asuu taas yksin eikä ole tuossa äitin luona ja sitten on sitä yksinoloa enemmän ja sitten kuitenkin ihmiset tekee töitä, että ei mulla ole niin kuin joka arkipäivälle jotain, enkä mä nyt jaksaiskaan, en olisi jaksanutkaan mitenkään nyt hoitaa mitään ohjelmaa joka päivälle muutenkaan. Mutta kuitenkin se, että mitä se arki nyt sitten on, että kamat levällään ja se turhauttaa ja sitten pitää jotain tehdä. Tai siis, no, kuitenkin
että kun oli tosi innoissaan siitä, että nyt pääsee muuttaa, uusi, tavallaan uusi alku, kaikki uusiksi, ja sitten se työharjoittelu tai työkokeiluhomma jossain vaiheessa, ja harrastusmahdollisuudet täällä, niin ei se nyt sitten yhtäkkiä meekään vaan silleen, että jostain niin kuin kuukausia kestäneestä masennuksesta ja muusta silleen paranee noin. Vaikka on ollutkin sellaisia, että kyllähän noista videoistakin on varmaan paistanut jossain kohtaa, ja mä varmaan sanoinkin jossain kohtaa, että ekaa kertaa tosi pitkään aikaa tuntuu, että on oma itsensä, niin se oli siisti tunne. Mutta tämä elämä on tällaista harjoittelua, ainakin mulle. Mutta siis, tämän videon, mä teen tämän videon sen takia, että ihmiset nyt tietää, koska ne kuitenkin kyselee, niin nyt on asiat tunnustettu ja eikä siinä muuta. Mä suuntaudun jonnekin ihan toiselle alalle. Mun kauppa on purettu nyt siellä Äkäslompolossa. Ne vikat kamat pitää nyt käydä vielä hakee sieltä ja se on sit niinku done ja sit mä alan tekee jotain ihan muuta. Mä en ihan tiedä varmasti vielä mitä se on. Onks, jos jollain on semmonen, joku voisi tarjoa mulle jotain hyviä töitä, mihin mä olisin soveltuvainen. Mä en tiedä, voisiko se onnistua niin. En mä tiedä. Mutta siis ajattelen nyt tässä kohtaa silleen, että se työkokeiluhomma voisi olla pyöräkaupassa, koska mä koen, että multa asiakaspalvelu sujuu ihan hyvin ja sitten on kuitenkin jonkun verran tietoa siitä alasta. Ja mä en nyt oikeastaan sitä huoltohommaa, niin peruspyörien huoltohommaa, mä en kyllä mielellään lähtisi tekemään. Se on aika raastavaa, vaikka sitten kaikkea hienompaa. Tai semmoista niinku pikkujuttu onkin kiva ropaa, mutta se sellainen niinku peruspyörien huoltaminen, niin se on aika hardcore arvostus kaikille, jotka sitä pystyy tekemään. Mutta sitten, että mihin mä suuntaudun myöhemmin ja tarviiks mun suuntautua enää ikinä mihinkään. Että tarviiks mun saada sellaista ammattia, niin kuin toi tatuointihomma oli, että mä halusin sitä tosi paljon, se oli sellainen kutsumus, se oli intohimo ja se oli tosi kiinnostavaa pitkän aikaa ja hienoja, tosi hyviä juttuja ja tosi sellaista palkitsevaa, kun lähti suuntautumaan sinne eikä tiennyt mitä on edessä ja sitten onnistui tavallaan itse itselleen tekemään semmoisen ammatin. Totta kai mä sain apua siihen, mutta kuitenkin kun siihen ei ole sellaista helppoa polkua niin kuin johonkin vaikka, että jos haluaa lääkäriksi, niin sit pitää pyrkiä lääkikseen ja sit se on varmaan aika niinku, siinä on se niinku jonkun muun tekemä reitti. Mut sit tohon taas ei ainakaan, en kokenut, että olisi ollut sellaista reittiä. Niin en sit tiiä. Ja sit onhan näitä kaikki mediahommiikin, mut kun näittenkin sit rahaks muuttaminen silleen, että se olisi miellyttävää ja että saisi olla oman itsensä herra eikä myydä itseä liian rajusti, niin se on tosi haastavaa, jos haluaisi tehdä rahaa. Niin sitten ehkä mä keskityn nyt näissä vaan tämmöiseen puuhasteluun ja sitten on se seurahommakin. Ja seura on hyvä, sen piti olla koko Suomen laajuinen sen seura, mutta nyt se jotenkin vähän supistui toi niinku skaala, että missä jäseni on. Mä en siis ollut ihan hirveästi ajatellut, mitä mä selitän tähän, mutta mä nyt toistan itseäni vielä. Mä asun nyt Helsingissä ja harrastan pyöräilyä, keski-ikäinen mies, hiukset harmaantuu ja kaikkea uutta kivaa varmaan edessä, kunhan löytyy, että mitä se on. Ja siis mä tiedän jo, että on paljon kivaa kyllä. Tää on hyvä kesä tulee, kunhan nyt noin, tuo oli paha takatalvi tossa, mut joo. Joo, mä luulen, että se on siinä.